Morvan taas kaikille, mulla on semmonen nopea tiedotus, Tiedotusvideo, eli tosissaan me ollaan nyt aukastu Sakun ja Hemmon kanssa yhteinen Discord-aula, eli sinne tulee kaikki niin tiedotukset sun muut, niin sinne kannattaa todellakin liittyä. Pistän descriptionin tonne alas liittymisosoitteen, ja jos se muuttuu, niin mä tuun päivittämään sen sitten sinne. Joten tota, tulkaa sitten sinne, ja öö, mä infoon siellä sitä tyylin tulevasta streamistä ja tälle. Ja sinne saa tulla puhumaan ihan vapaasti sitten. Noni, se on moro.